on ollut varmasti opettavaisin kevät ja kesä, niin kuin, ei vaan oma yrittäjäurani, vaan varmaan niin kuin koko elämäni aikana. Ja asiakkaiden ja yhteistyökumppaneidenkin kanssa, kun on tullut juteltua, niin on ollut erikoinen ajanjakso. Ja siinä on tosiaan semmoinen yhteen hiileen puhaltaminen ja huolta muista pitäminen on niin kuin ollut tosi vahvasti läsnä. Ja meitä tuli tähän paikallisia yrittäjiä. Meillä oli Halmeen leipomo ja Brunsdali Olli ja tämä supermarketin kauppiaspariskunta. Ja päätettiin, että aletaan tekemään jotain hyvää. Ja nyt 6 kertaa ollaan jaettu semmoinen 200 annosta, että yhteensä 1200 annosta on lähtenyt terveellistä kalaruokaa kaikille, ketkä kokee sille tarvetta. Me etittiin apua tarvitsevia niin kuin mahdollisimman läheltä ja niitä löytyy yllättävän paljonkin. Että kyllä se laittoi taas avaa silmiä sitten ihan silleen, että on ollut yksinhuoltaja äiti ja 5 lapsen kanssa ja yhtäkkiä tunteen määräsi ovella, kun on päässyt ajantaa ne ruuat ja kun on huomannut, mitä iloisia siinä on ollut niin kuin lapset ja äiti. Aletaan olemaan kiikun kaakun koronan toisen aallon kanssa ja me ollaan valmiit ihan yhtä nopeasti kuin viimeksikin, niin tekee isoja päätöksiä sitten, jos alkaa näyttää siltä, että tässä suht pienessä tilassa jonottaminen tai semmoinen on enää turvallista. Et pyritään siihen, että kaikki pysyisi terveenä nyt tämän tulevan syksynkin ajan. Silti tärkeimpänä ja isoimpana asiana tästä kaikesta jää tietenkin mieleen se, että on päästy auttaa ja oikeasti niin kuin se vilpitön niin kiitollisuus ja se on ollut ihan uskomatonta, mitä tähän kevääseen ja alkukesään on mahtunut.